office. Get your shit together, man. Anteeksi. Touhokutosessa on aina defaulttina 3 pommia. Touho 7 vähän vaihtelee pommien määrät enemmän. Musta pelistä vaihtelee välillä tosi paljon. Joo. Touho 7 on silleen, että Reimu saa aina 3 pommia, Mari saa 2 pommia ja Sakuja saa eniten 4 pommia. Mutta, olisiko meillä peleistä itse enää muuta sanottavaa? En kai itselle tule mitään mieleen. Voitte lopussa sitten kysyä, jos tulee jotain kysyttävää. Joo, sitten kerrotaan vähän tuosta maailmasta. On tosiaan maailman nimi on Gensokyo ja tunnetaan myös suomalaisfandomissa tuttavallisimmin nimellä Gensokyrö. Se on tommonen eristetty muusta maailmasta, sijoitsee niin kuin maailmojen rajalla. Se on tommonen feodaalia ja Japania muistuttava maailma. Siellä on myös modernimpaa ympäristöä tai asioita joissain tietyissä paikoissa tiettyjen Gensokyon asukkaiden toimesta. Ja Gensokyo johtaa myös aika monen muuhun alueen, niin kuin tuohon Hikaniin, eli tähän, missä on tämä Sansujoki, jossa nämä kuolleiden henget menee tuon puoleiseen. Tuo Makai, eli helvetti. Ja sitten on totta kai tuon puoleinen, missä asuu tosi monta näitä touhuhahmoja kanssa. Joo, ja aika usein sitten näissä peleissä just päädytään näihin muihin maailmoihin. Joo, hahmojahan touhuissa on tosiaan tosi paljon, onko edes useita satoja? No satoja ainakin. Tähän palkattiin tällainen kuva, missä nyt varmaan melkein kaikki hahmot nyt näkyy tässä näin. Jos me nyt näitä kaikki lähdetään selittelemään niistä se sitten Suomessa aamuun asti, niin nyt valkataan muutamia hahmoja tähän, mitkä nyt käydään vähän tarkemmin lävitse. Joo, siinä tulee jokaisessa pelissä, sanotaan nyt arviolta noin vähän toista tusinaa uutta hahmoa. Vähän riippuu kenttiä, myös se 7 kenttää, jos jokaisessa on tuo pomovastus, niin periaatteessa aina 7 uutta hahmoa. Sun tosi välillä kierrättää näitä vanhoja hahmoja, esimerkiksi monet vanhat hahmot, mitkä on ollut bosseina alun perin, saattaa palata myöhemmin pelattavina hahmoina. Joo, tosiaan niin, siinä just tulee mid-bossiakin, niin kaikkein vähäpätöisimmälläkin mid-bossilla, jolla ei välttämättä ole yhtään dialogia, on faninsa ja siitä on paljon fanitaidetta ja se on muodostunut omaksi hahmokseen fandomissa. Jep, että varmasti tästä touhusta kaikille se oma suosikkihahmo tulee löytymään. Mutta. Ihan aikana meillä on tosiaan tää sarjan sankaritarpeahenkilö Reimu Hakureen. Ja huomioikaa, tuo on virallista pelin taidetta, tuo ei ole huonoa fanitaidetta. Joo. Surin artti on vähän mitä on sieltä on hauskat sarmissa, mutta ei se mitään mestarillista todellakaan ole. Joo, Reimusta vielä enemmän. Eli Reimu tosiaan yllätään asuu tuolla Hakureen pyhäköllä ja tällainen pyhäkköneito siellä. Niin. Ja Hakureen pyhäkkö sijaitsee tuolla Gensokyon rajalla. Ja Reimun hommalla tavallaan pitää järjestystä yllä tuolla Gensokyossa, että yleensä nämä pelit just lähtee liikkeelle siitä, että jotain ongelmallista tapahtuu. Esimerkiksi kuutosessa tulee sankkasumu nousee tuonne Gensokyoon ja peittää auringon ja Reimu lähtee sitten selvittämään, että mistä tässä on oikein kyse. Ja tosiaan englanniksi Reimun titteli on tällainen Yokai Exterminator. Tosiaan metsästä näitä harmia aiheuttavia joukaita, jotka on tällaisia jalkaisia tarupolentoja. Fandomissa Reimu kuvataan joskus semmoiseksi todella köyhäksi, jopa niin köyhäksi, että se syö aina päivälliseksi maata, koska sillä ei ole mihinkään muuhun rahaa. Joo, tämä varmaan tosiaan johtuu siitä, kun tosiaan ihan tuo Reimun pyhäkö, kun se sijaitsee siellä syrjässä, niin ihan näissä virallisissa teoksissa sanotaan, että sinne ei paljon ihmisiä tule, niin Reimu voisi saa näitä lahjoituksia itselleen. Seuraava. Kyllä. Joo, tässä on tää meidän toinen päähenkilö Matsa Kirisane. Englanniksi tulee tuolla sellainen Ordinary Magicianina. Noita, niin kuin tuosta kuvasta voi päätellä, leittää tuolla luudellaan. Marisa tosiaan on näistä hahmoista tulivoimaisempi, että luottaa tuossa Dharmakussaan tulivoimaan. Joo, senhän motto taitaa tulla Wikistä, tai Wiki taitaa sanoa, että se motto on It ain't magic if it ain't got kick. Dharmakua power siihen. Roikkuu Reimun seurassa noilla seikkailuilla ja varastelee kaikkea mitä eteen sattuu. Tunnettu muun muassa siitä, että noita muita Gensokyon maagikoita varastaa heidän loitsukirjoja. Tai eihän niitä varsinaisesti varasta vaan lainaa, eli mikä sellainen. Ainakin hänen omien sanojensa mukaan.
Ja joskus myös kuvataan fandomissa todella miehikkääksi hahmoksi, koska se päättää lausensa tuohon todella miehikkääseen Daze-sanayhdistelmään. Ja joskus myös tuommoiseksi naisten naiseksi, alfanaaraksi kuvataan. Varsinkin tietynlaisissa hieman aikuisempaa mahdollisuutta tässä teoksessa. Joo. Seuraava hahmo tässä näin on mun oma henkilökohtainen suosikkihahmo, Sanae Kojia. Sanae on kanssa tosiaan tällainen pyhäkköneito ja se on myös Jumalan ruumiillistuma tai Jumalan jälkeläinen. Hän on tosiaan tuollaisen Jumalan kuin Suvaku Morian perillinen. Ja Sanae tulee ekan kerran tavallaan tuossa Touhou 10 Mountain of Fate. Ja hän on tässä pelissä muuttanut tuota ulkomaailmasta tuon Gensokyoon. Tuossa 10 Sanae on ehkä vielä luonteelta vähän tällainen niin viileähkön oloinen, mutta myöhemmin paljastuu aika tällaisesta nörttimäisestikin hahmoksi just tuon taustansa takia, että hän tulee sieltä ulkomaailmasta. Ja esimerkiksi avaruusolennoista innostuu aivan tolkuttomasti ja muista tällaisesta skifikamasta. Kyllä, Touhou sisältää myös avaruusolentoja ja ufoja eräässä pelissä. Joo, tosiaan Touhou 12 UFO. Eikö se ollut Unidentified Fantastic Object? Näistä sulla, toivottavasti. Joo, fandomissa Sanae usein kuvataan tuollaisella player-hahmoja hänen värityksestä takia, kun miettii, että Reimu on tää punainen pyökkäreitä, niin Sanae on sitten tällainen sinivihreä, ja on vähän tällainen Maria Luigi-suhde sitten usein. Välillä myös fandomissa Sanae saadaan kuvata vähän väkivaltaisenakin, koska kun hän oikein se vielä saapuu, niin nämä hänen pyökkänsä jumalat ohjastaa, että hänenkin pitää lähteä metsästämään joukaita. Ja fandomissa välillä sitten kuvataan, että Sanae vähän tästä uudesta työstä innostuu liikaakin. Hän on yhdessä pelissä sanoi, että tähän joukaiden metsästäminen on tosi hauska. Joo, se oli itse asiassa just siinä UFOssa. Totesi, että onko tämmöistä joukaa metsästystä, että tämä on hauska. Joo, eteenpäin. Kyllä. Seuraavaksi onkin sitten sun suosikkihahmo. Joo, hahmo tosiaan jo ihastuin ensimmäisenä. Ja on tosiaan tuo Yujiko Saikyo, se tommonen hahmoprinsessa, jolla on voima hallita kuolemaa ja kuolleiden henkiä. Ja on tommosen pelin ainoan todellisen pahikseen ja tommosen, sanotaan, että kirotun kirsikkapuun alle haudatun ruumiin henki. Joka kuitenkin tuosta kuoleman täyteistä taustastaan huolimatta se kuva, se on tommonen hyvin iloinen ja joviaali hahmo, että erässäkin pelissä se vaan suunnilleen kysyy ennen pomotaistelua, että hei, haluaisitko juoda vähän teetä mun kanssa ennen kuin taistelua, että en. Sitten vaan fandomissa kuvataan niin usein jostain syystä, en muista mistä teoksesta johtuu. Se on tuosta Touhou 8 Imperium of the Lightista. Siinähän pelissä Yujiko aina, hän on kovat halut syödä kaikki vastaan. Joo, se on kuvataan tuommoiksi suursyömäriksi ja yleensä tukevammaksi tai kurvikkaammaksi, iäkkäämmäksi naiseksi. Todennäköisesti tykkään hahmosta, koska samaistuu siihen, koska olen itsekin tämmöinen syöppäläski. Eli meinaako tää nyt sitä, että suosikkihahmot tulee sen perusteella, että mihin samaistut parhaiten? No Touhoussa on niin paljon hahmoja on varmasti itse kukin voi samaistua, niin se suosikkihahmo löytyy varmasti kaikille. Juu. Voisin vielä tuosta Jyykosta mainita, että itse tykkään kovasti Jyyikon ja hänen puutarvinsa Joumu Kompakun suhteesta itse juuri koossa tätä Joumu-hahmoa. Jyyko on tosiaan tällainen tosi niinku, rento ja huoleton Joumu, taas tosi kireä ja niinku, ottaa kaiken äärettömän tosissaan. Niin esimerkiksi tuossa Touhou 8 pelissä, kun he lähtevät sitten yhdessä selvittämään tätä päättymättömän yhden tapausta, niin sieltä tulee sitten aika hauskaa dialogia heidän välillään tämän takia. Joo, ja sitten aletaan siirtyä tähän niin sanottuun meat and bonesiin, eli tähän fandomiin, jonka kautta Touhou elää lähes 100%, koska valitettavasti noissa hahmoissa, hahmolla ei ole aivan hirveästi persoonallisuutta, joten fandomia on joutunut keksimään ne itse joidenkin juttujen pohjalta. Ja joo, sun on tosiaan antanut täysin vapaat kädet noiden sen materiaalin käyttämiseen fanituotteissa, lukuun ottamatta noita mainittuja rajoituksia. Joo, tuossa tosiaan toi, että kaupallista käyttöä pitää hakea luvat erikseen ja pelien lopetuksia ei saa spoilata. Yksi kans mikä on muistaakseni, että näitä pelien taidetta ei saa käyttää suoraan
tai pelien hahmospraitteja saa käyttää suoraan näissä fanipeleissä. Ja joo, tosiaan tämän takia sitten touhu on mahdollisesti noussutkin näin suuren suosioon, sitä alkoi tulla todella paljon näitä Dousin tuotteita. Pelejä, musiikkia, mangaa, animea on tullut kans muutama jakso epävirallista fanimea. Totta kai kun hahmot on söpöjä tyttöjä ja sulle annetaan vapaat kädet tehdä millä mitä haluaa, niin en tiedä itse, mutta olen kuullut, että touhusta on olemassa tällaista hieman aikuisempaa makuun suunnattua materiaalia aika paljon. Huopis varmaan tietää asioista vähän enemmän kuin minä, mutta jos ja kun googlaatte touhuuta Googlessa ja sieltä tulee kuva, missä Marisa ja Alice vähän pussaa, niin jääkää yllättykö. Joo, tämä on vaan tämmöinen varoitus, että jos on nuorempia henkilöitä matkassa ja ne etitte touhuuta, niin olkaa varovaisia. Joo, hauskan tarinan voisin kertoa siitä, kun eräälle kaverille se tuli touhuusta ja hän sitten googlasi tänään, mitä? Onko tää peli jotain pelkkää pornoa? Joo, eteenpäin. Fanituotteita tosiaan löytyy täysin laidasta laitaan kaikkiin makuihin. Niin kuin voisi odottaa, mitä noita hahmoja näette, niin löytyy tuollaista moe-söpöilyä. Ja sitten löytyy myös tommosia A-Team-parodioita. Itse henkilökohtaisesti tykkään juuri tuosta miehekkäämmästä tuotannosta. Asun tuon älyllisen moen kannalla. Mutta joo. Seuraavaksi me esitellään muutamia meidän omia suosikkeja näistä fanipeleistä. Joo, se on tosiaan tommonen, en nyt tiedä miten vanha tuo on jo, mutta tommonen Castlevania-pelit touhuu teemoilla. Se on tommonen, jos olette tuolla Castlevania Symphony of the Nightiin tutustunut, niin tunnelmalta on hyvin samanlainen, mutta suoraviivaisempi. Se itse vetosi tosi paljon, koska mä oon koko ikäinen noita Castlevaniaita pelannut ja koska se oli touhuta, niin se oli tosi siistiä. Jep. Tuossa alapuolella tosiaan yksi, ehkä mahdollisesti oma suosikki jopa noista fanipeleistä. Tuommoinen kuin Genso Kyönen Naso. Se on myös tuollainen tasohyppely ja varmaan se suurimpana vahvuutena on se, että se voi pelata kokonaan koopissa kaverin kanssa lävitte. Siinä tosiaan esiintyy melkein kaikki hahmot 6–10 ja pääsee myös pelaamaan tuossa. Eli pelissä seikkaillaan Gensokyo, jossa pelin nimi kääntyy about suomeksi Gensokyon salaisuudeksi. Tässä Gensokyo on ilmestynyt tällaisia mystisiä oopia, joiden läpi pääsee aina uusille alueille ja alueen pääsee sitten odottaa joku noista touhutytöistä pomovastuksena ja kun hänet sitten peittoa, niin hän sitten liittyy sinne joukkoihin. Joo, sitten on tuo Touhou Defense of the Shrines 2, eli se on tuommoinen Dota 2 modi Touhou-hahmoilla, kiinalaisten tekemä. Oikein mukava peli omasta mielestäni, mutta valitettavan rikkinäinen ja epätasapainoinen, mutta siitä huolimatta todella kieroutuneella tavalla erittäin viihdyttävä peli. Jep, jos olette tavalliseen Dota 2 perehtynyt, tiedätte, että se on äärettömän haastava, kova oppimiskäärä siinä, niin tämä on se potenssiin 2. Dotassa jos kuolee helposti, niin tässä kuolee vielä 2 kertaa helpommin. Joo, alapuolella on sitten tuommoinen kuin Gensokyo Skyrift, mikä nyt on vähän uudempi tällainen ajopeli. Vähän ehkä Mario Kart-tyylillä. Sieltä tosiaan touhutyöt jaetaan pareihin ja toinen sitten surffaa ilmassa toisella. Ja tästä tulee kirjaimellisesti pilotiksi pikkutytöllä. Kyllä. Jees. Seuraavaksi tosiaan vähän näistä musiikkisirkleistä. Näitä on äärettömän paljon. Että tuolta Nyhä-torrent-sivuilta muun muassa löytyy tällainen kuin Touhou Lossi Music Collection, jossa on jotain 2,7 gigaa Touhou-musiikkia. Itse valitsin tähän yhden mun suosikkisirkleistä tuommoisen kuin Craster, joka nykyisin tunnetaan nimellä Craster 2. Ja Craster tosiaan on enemmän tuosta pop- ja rock-tyylistä musiikkia ja sitten yleensä naislyriikoilla, joissain kappaleissa myös mieslauleja. Itse tykkään kovasti tuosta Crasterin laulajasta, joka tunnetaan nimellä Neon Otonashi. Ja Craster on ollut toiminnassa vuodesta 2008 lähtien. Joo, ja itse valitsin tuon henkilökohtaisen suosikkiyhtyeeni ihan kaikin puolin Undead Corporationin. Ja tosiaan on ollut toiminnassa vuodesta 2010, taitaa löytyä 17 tai 18 levyä jo.
Joo, soittaa metallia ihan laidasta laitaan, että se niinku vaihtelee melodisesta death metallista, metalcoreen, sinfoniseen death metalliin, tuommoiseen folk metalliin, tuommoisilla perinteisillä japanilaisilla instrumenteilla. Ja todennäköisesti löytyy myös kaikkein oikein paras naislaulaja. Tykkään kovasti, ainakin henkilökohtaisesti oma suosikkini. Ja usein nuo levyjen kannet on tuommoisia viittauksia klassisiin metallilevyjen kansiin. Tuokin on suora viittaus Pantheran Reinventing the Steel -albumin esimerkiksi tyyliin. Laitetaan jokin touhohahmo Slayer-levyn kannen eteen siihen koreilemaan. Joo, jos metallimusiikki on omaan makuun, niin tsekakkaa Undead Corporation. Joo, ja näitä sirklejä on tosiaan ihan laidasta laitaan eri musiikkigenreistä, että moni nyt varmaan täällä tietää nämä perus Iosysit ja Alström Media Recordsin Bad Up, että tämmöiset, että niihin ei välttämättä kannata pyörimään pelkästään laiteta näihin muihin. Joo, kysymys. Onko olemassa touhou ja vapaata jatsia ja noisea? Kyllä. Esimerkiksi voit vaikka YouTubesta laittaa touhou genre, varmasti löytyy. Jos ei löydy, niin se tehdään. Mutta joo, meidän luento alkaa pikkuhiljaa lähestymään loppuavukkaasti. Me vielä lopuksi esitellään muutama länsimainen nettiyhteisö touhousta. Ja ensimmäisenä meillä on tietysti Redditin touhou ali Reddit. Täällä on tuommoiset yli 8000 tilaa ja ainakin miten mä oon itse tuohon tutustunut, niin se keskittyy lähinnä tosi paljon kuvamateriaalia. Jotain touhoaisia kuvia lähinnä julkaistaan. Aina kerran kuukaudessa joku tulee sen kysymään, on uusi touhou se, mistä pelistä mun kannattaa aloittaa. Mutta Oikein mitään sanottavaa tuosta. Jep. Sitten on tosiaan tällainen foorumi kanssa kuin Maidens of the Kaleidoscope, englanninkielinen touhou-foorumi, jäseniä joku yli 4000. Itse en ole jäsenenä täällä Forkalla, mutta silloin tällä käy selailemassa sieltä noita keskusteluita, varsinkin kun jotain uusia pelejä on tulossa, niin sieltä saa tosi hyvin tietoa niistä. Sitten viimeisin, mutta ei vähäisin. Meidän oma Suomen touhou.fi. Tosiaan suomalainen touhou-yhteisö, jäseniä on liikaa 300, aktiivisia muutama kymmentä. Pakko tässä vähän mainostaa, että jos touhu kiinnostaa, niin liittykää ihmeessä. Saa ehkä vähän uutta aktiivisuutta tähänkin. Ja sen verran, että vaikka tämä foorumi ei ole kauhean aktiivinen välttämättä, niin sen sijaan niin kuin internetin ulkopuolella vapaa-ajalla tykätään kossata touhuhahmoja eri koneissa ja hengata yhdessä. Sekä aika paljon tulee nykyään myös noita nettipelejä pelattua, ihan ei touhuaineissakin, esimerkiksi Left 4 Dead 2 ja Warframea. Joo, tuo foorumi juuri aktivoituu aina noiden konien aikoihin kaikkein eniten, että siellä saattaa olla vielä vähän hiljaista, mutta jos koette olevanne tai tulevanne touhou-faneiksi, niin tsekakkaa tuota yhteisöä ja jos kiinnostaa ne liittykää, niin ehkä me voidaan saada pientä henkin herätystä tuolle foorumille, ehkä toivottavasti, mahdollisesti. Mutta vielä sen verran voi sanoa, että jos heti nyt olette, niin on jes, touhou on mun juttu, haluan liittyä tänne. Miettikää vähän aikaa, pelatkaa niitä pelejä, miettikää, onks touhou oikeasti mun juttu. Sitä turhaan usein näkee tapahtua, että tulee joku uusi innokas lainausmerkeissä fani, jee, touhou on paras, mun suosikkihahmo on Flandrex, Scarlet ja Juven Owen Osher. Sitten se on siellä häviää ja sitä ei nähdä koskaan sen jälkeen. Älkää olko tämmönen jäsen, jos tuonne tulee. Ei tää oikeesti siis mikään touhou luento ollut, tää oli ihan vaan värveyspuhe touhou. Joo, en mä nyt oikein mitään muuta tuosta itsekään keksiä. Mutta joo, mehän selvitettiin täällä nyt aika hyvässä ajassa. Meillä on 5 minuuttia aikaa. Jos teillä on jotain kysymyksiä, kysykää nyt ihmeessä. Kommentteja tästä ja sanokaa suoraan mieluummin, kun te olette pieksemään meitä tuolla parkkipaikalta, kun luento oli ihan huono teidän mielestä. Joo, kiitos vaan munkin puolesta, kun tulitte kuuntelemaan meidän jorinoita. Että toivottavasti ei ollut ihan hirveä huono luento ekaa kertaa pidetään, niin ei ole kysyttävää ja lisättävää turhia toiveita. Jollei ole, niin me pannaan tää pakettiin varmaan. No niin, sieltä. Joo, mä näen tärkeäksi sen asian, että mä oon etsinyt touhouta googlettamalla ja se on ollut aika hankalaa löytää niitä pelejä. Että
Onko teillä niin kuin jotain sivua suositeltavana, mistä saa ladata? Semmoinen kuin maukuvat virtaukset, ja Torrents esimerkiksi toinen, mikä olisi olla niin Moria Shrine, jos siis haluat näitä opiskelijalisenssejä niin sanotusti hankkia. Joo, älkää missään tapauksessa kiskuko, että niitä voi saada ilmaiseksikin, mutta juuri tuo Njaa Torrents ja Moria Shrine, jos nyt välttämättä ei halua tukea pelisarjaa. Sieltä löytyy kaikki pelit, about kaikki fanipelitkin. Ja loput löytyy tuolta videomateriaali YouTubesta tai Niko videosta ja varmaan musiikkikin löytyy pitkälti tuolta YouTubesta. Jep. Nyatoresista tosiaan löytyy tää aivan julmetun kokoinen paketti musiikkia. Siinä ei ihan viimeisimpiä levyjä välttämättä ole, mutta jos musapuoli kiinnostaa, niin siitä sitä löytyy. No, oliko muita kysymyksiä? Aina vaan, haluaisin korjata siinä, kun sanoit, että periaatteessa faneilla on niin kuin vapaa tehdä niistä hahmoista sellaisia, mitä haluaa, mutta esimerkiksi tuohon Seiskassa, niin niissä on tosi pitkät niin taustatarinat niin niille pääpahiksille. Et se on jotkut ei vaan jaksa lukea niitä ja sitten on niin canon-hahmot ja sitten on fandom-hahmoja ja ne on yleensä ihan erilaisia. Joo, toi pitää myös paikkansa tosiaan, että välillä niin hahmot saadaan tosi paljon vaihella niin pelin ja tai virallisen tarinan ja tämän fandomin välillä. Siinä on kuitenkin aina se kanon näkemys siitä hahmosta ja sitten niitä erilaisia näkemyksiä on niin monta kuin näitä doujin tekijöitä on. Että joku hahmo voi olla yhdessä teoksessa yhdenlainen ja toisessa teoksessa täysin toisenlainen, kun esimerkiksi tuo Reimu on periaatteessa semmoinen yhden ilmeen omaava Terminaattorikin eräässä teoksessa. Ja toisessa on taas semmoinen köyhä tavallinen tämmönen ei sisäkkö, mikä toi Pavitar. Pyökkönen. Joo. Reimusta, siellä on kysymys. Kysy vaan tähän väliin. Onko jotain hahmoja, mitä suosittaa enemmän niin aloittelijoille kuin toisia hahmoja? Noissa peleissä? Niin noissa peleissä. No just tuo, minkä sanoin, niin tuo Reimu on, tai Reimu A, mitä itse varmaan suosittelisin, koska siellä on ne hakeutuvat panokset. Tietysti noissa muissa peleissä saattaa olla jotain toisiakin hahmoja, niin periaatteessa kun alat pelaamaan, niin joko aloitat sitä Reimua tai sitten voit jopa tehdä niin, että kokeilet ihan kaikkia hahmoja ja valkat niistä sen mieluisimman. Esimerkiksi tuossa Toho 7 Saku ja A on semmoinen kanssa, mikä on todella käypäinen aloittelijalle. Se on vielä periaatteessa parannettu versio tuosta Reimusta. Tavallinen ammus on sellaista äärettömän leveää ammusta, sellainen kunnon viuhka, mikä tuhoaa kaikki perusviuhut. Ja tämmöisen fokusammus on sitten sellainen hakeutuva, erittäin kätevä pomoja vastaan. Joo, että periaatteessa jos sillä on hakeutuvat ammuksia, niin sillä kannattaa aloittaa, koska voi keskittyä siihen väistelyyn eikä siihen tähtäämiseen. Jep. Takana on kysymys. Mikä on teidän lempparikappale? Lempparikappale. Tää on tosi paljon alkuperäisiä kappaleita. No mä ainakin voin sanoa saman tien, että toi Yujiko Saigiyoshin teema Border of Life, äärimmäisen huikea kappale. Joo, mulla itse asiassa muutamiakin suosikkeja. Yksi mikä nyt tietysti ekana tulee mieleen vähän uudempaa tuommoinen kuin Romantic Escape Flight tuosta Toho 14.3 Impossible Spellcardista. Äärettömän hyvä kappale. Tuleeko mulle jotain muuta? Myös tuossa Toho 7 tuo Viitostagein teema. Onko se siinä Ancient Temple tai jollain vastaavalla nimellä. Varmaan kun hakee ihan Toho 7 Stage 5 tai Stage 5 temeen, niin löytyy. Joo, kysy. Onko Sunin kaljassa ollut jotain muutakin, kun sä oot keksinyt kuupupuja? Ei välttämättä kuupupujen kohdalla. Tai voi olla, että on ollut kuupupujen kohdalla. Mä veikkaan, että Sunin kaljaa saatan lodahtaa jotain pelien 11 ja 15 kohdalla, koska niissä tuntuu aika huomattavan pomppasu noissa vaikeustasoissa. Varsinkin tuossa viimeisimmässä Toho 15 Legacy of Lunatic Kingdomissa. Nimikin Legacy of Lunatic Kingdom saattaa kertoa jotakin siitä. Joo, ei nuo kuupuvut loppujen lopuksi niin kummallisia ole, koska Japanissa kuitenkin kuuukko on kuujänis, joka tekee, oliko se jokin mochia tekee kuussa? Joo. Vieläkö tulee jotain kysyttävää? Muutama minuutti on vielä aikaa rupata tässä mukaan vielä siitä tuntia. Joo, jollei kuitenkin keksi mitään kysyttävää, sanottavaa, lisättävää, turhia toiveita, niin
Me kiitämme kovasti, kun vaivaudutte tulemaan tähän meidän luentoon. Mäkin kiitän omasta puolestani, me ollaan kyllä huomenna täällä kanssa, että jos jotain keksitte siihen mielessä, voit olla nykimään ehkä hihastakin jotain. Ei muuta kuin kiitoksia. Yes, kiitos. Ihan